mä ajattelin tehdä yhteen luukkuun joulukalenteria, niin pilkun häkkiesittelyn. Ja no ensinnäkin mä en oo koristellut tätä mitenkään jouluisesti. Muuten kuin näihin reunoihin on laittanut tämmöiset valkoiset joulunauhat ja sitten tommosen käpyjutskun tuohon. Nyt tosiaan tää häkki on isontunut tosi paljon viime kerrasta. Eli tää on tämmönen ihan isoimmillaan. Ja tässä on tää ovi ja nämä kaikki vanhat tavarat, mitä oli aikaisemminkin tässä ovessa. Ja sitten tässä heti oven edessä on tällainen vesi- ja ruokakupit. Mulla on tällä hetkellä sille vesikuppi, koska tää on ihan vieressä mun sänkyä. Niin jos mä laittaisin tähän ton juomapullon, niin se kävisi koko ajan. Tai se ääni on tosi järsyttävä. Ja muutenkin musta tuntuu, että Pilkku tykkää enemmän juoda tosta, koska siitä saa silleen vapaammin juoda ja silleen joku kiipeää mun selkää pitkin. Sitten tässä on erilaisia keppejä. Sitten tuossa on putki, joka on tolleen mutkalla, koska tähän ei mahtuisi varmaan se silleen ihan, tai kyllä se varmaan tuohon mahtuisi, mutta niin se on nyt tolleen mutkalla. Ja sitten tuossa on tommonen puujuttu, lelu, johon se ei oikeastaan koskaan koske. Sitten näiden ruokakuppien vieressä on tällainen, mä sain Ellulta tämmösiä taikakuutioita lainaan, niin siitä tehty tämmönen mökki ja tuolla voi olla ja tuolla päälläkin voi olla. Ja sitten siellä päällä on tommonen heinäpallo. Ja sitten tässä on vessalaatikko ja sen päällä heinäteline. Eli tältä tää näyttää. Tää ei oo mitenkään kovin viihtyisen näköinen. Tää näyttää vähän tämmöiselle tylsältä tällä hetkellä. Mutta mä saatan vielä keksiä tänne jotakin. En vaan tiedä mitä. Ja mun on myös tarkoitus tähän matoksi käydä ostamassa semmoista niinkun, no mikä se nimi nyt onkaan. Että tässä ei tarvitsisi olla hirveänä kaikkia erilaisia riepuja tää lattia täynnä, että olisi vaan kokonaisuudessaan semmonen matto. Hyvää joulun odotusaikaa!